se laulaa, minun perse, vana on mun, että se laulaa, se laulaa, Vinni Puhk laulaa. Mm-hmm. Aga mä olin yksi kysymys, vaata se Pink Pong song on, ja seda Pink Pongista sitä kohtaus, katso, tätä, missä laulutuses oli, vaata, et kyllä. Seda. Ei, sitä häälaka nagu. Koo välja siit värjata. Kohe tuleb järgmine. Kohe tuleb järgmine. Kukk lasi minu ära, tuli tänavad külaseks. Ma ei ole nõus.